No niin, oikein mukavaa iltojen iltaa kaikille. Ja mä koitin tässä saada tätä Levonon tablettia toimiin. Mä saan sen päälle. Mä saan tän kyllä päälle, tän Levonon tabletin. Mutta mä en pysty käyttämään sitä. Ei sen takia, kun se on lukittu. Mä en saa lukitusta pois. Mä en saa millään lukitusta pois tästä tabletista. Mä en tiedä lukituksen salasanaa. Niin mä en lukitusta saa nyt pois tuosta tabletta. Muuten se toimii ihan näppärästi, kun se on lukittu. Niin mä en saa sitä toimimaan. Ja sitten pitää katsoa yksi juttu. Mä otan näitä tästä vähän näitä. Näitä johtoja pitää ottaa muutama tosta noin. Nyt täällä vielä yksi johto. Sitten on yksi juttu, mikä pitää laittaa kohta esille. Laitetaan se kohta tuohon esille ja kuvaan videon siitä. Nyt. Niin, lähdetään se touhuamaan. Tässä toi ovi kiinni, niin mä pystyn sen tekemään. Pidetään toi. Noin. Nyt mä pystyn sen touhuun tästä ihan just. Niin tehdään se tästä, se homma etenee. Tämä homma sitten etenee, kun mä saan tämän homman hoidettua, niin mä näytän teille kohta, mitä tässä tapahtuu. Noin. Nyt sitten käydään täällä. Noin, käydään täällä nyt, niin mä näytän, mitä täällä tapahtuu. Mä hommasin tähän meikäläisen tänne oveen. Vessan oveen hommasin tällaisen tietynlaisen jutun. Nyt se tulee. Here I come. Mikä se siihen tuli? Jos se siinä pysyis nyt. En tiedä, pysyykö. Koitetaan. Siihen tuli sellainen. Nyt meikäläisessä lukee, että WC. Ja enkelit vartioi meikäläisen WC:tä. Marko repaa sille terveisiä. Sellainen tuli siihen oveen. Nyt siinä lukee WC. Näin. Se oli. Piti laittaa tässä jo alkuunsa tähän nyt. Nyt siinä lukee, että WC, ja sen pitäisi pysyä siinä. Siinä vaikka ovea liikuttua ja laittaa oven kiinni, niin sen ihan pitäisi tarralla, siinä on sellainen liimatarra, niin nyt sen pitäisi pysyä siinä. Noin, siinä se on. Sellainen pistettiin siihen oveen kiinni, nyt että siinä lukee sitten ihan se kunnon WC. Moni tietää tämän Instagram-kuvasta, moni tietää. Joo, mutta sellaista ja mitenhän mä ton sitten vielä se kertaalle, että mitenhän tosta Levonon tabletista lukituksen saa pois. Mä oon kaikkein yrittänyt tehdä, että yrittänyt sitä, kun on siinä ne 9 pistettä, niin liikuttaa sormella niitä pisteitä ja tehdä semmosen liikuntakuvion siihen, niin on 9 pistettä. Ja niin pisteitten päältä mä yritän ottaa jostakin kohdasta pistettä ja liikuttaa sormea sitä pisteitä tälläin. Tehdä semmonen tietty kuvio siihen, mutta kun mä en onnistu löytämään sitä oikeaa kuvioa siihen. Se aina antaa 5 kertaa yrittää sitten 30 sekuntia. Pitää odottaa, niin mä taas saan yrittää sitä. Taas 30 sekuntia, kun ei onnistu. Väärä yritys. Niin. Mä en tiedä, miten se aukee. Mutta semmoinen tapaus. Joo. Ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa. Niin mä ajattelin ehkä hetken olla vielä tässä ylhäällä. Ja ei mulla nyt fiilistä. Ei ole nyt fiilistä mitään pelailla nytte. Nyt on vaan semmoinen, että jonkun leffan voisi katsella ja lähteä nukkumaan. Niin. Tämmönen fiilis. Mutta ei tässä muuta. Jonkun leffan katselis ja sit lähtis nukkumaan. Ei muuta kuin oikein hyvää lauantain yötä kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.